No niin, tervetuloa kaikille, mä oon Kossu, on Seiska, ja nyt jatketaan tätä Outlast 2. Ja mä kävin parturissa muuten just huomenna. Ja viimeksi me tultiin tänne paikkaan, mistä tuli se saakelin monsteri meidän perään. Mitä vittu noin musiikit oli? Sara, auta. Näet se kameras? Mitä vittu mä teen? En tiedä mitä tapahtuu. Häh? En tiedä mitä tapahtuu. Pelottavia ääniä. Kuuluu vaan silleen. Mees mä tänne? No mene sinne. Älä mene sinne! Karku! Miks tää alkaa aina näin? Oo, se juoksee! Mene! Daddy, se tulee! Mä näen se! Älä sano, että mä kuolee sulle! Joo, toist kuol. What the fuck? Mitä mä teen? Come on! Tietenkin mun pitää mennä uudestaan tänne. Ja sen sulkee tuo vähän hauska. Just tuo ovi sulkee. Lä messi! Pakko mennä! Ois käännyt oikein. Ja kappi piilo. Seuraa sitä. Ja en mä voi avaa. Mene pois! Ui! Eikö äsken kääntynyt oikealle, kun sä menit siitä? Oikealle? Siinä, kun sä juokset sinne, jos sulit vastaan niin pois, jos on täällä, jos menet tonne, niin siinä yksi näkyy, että voit kääntyä oikealle. Käänny sinne ja katsotaan. What? Minä mä menen siis? Tästä? Tavasen? Tästä? Siitä? Oikee. Bam! Nouttu selvä, ei mennä sinne. Peli haluaa, että minä mennäkin kaappiin piiloon. En tiedä. Kolme kuolemaa näin nopea, loistavaa. Tää peli on niin kiva, reilu, haha, ovi meneekin hauskaa, vittu mitä paskaa. Saatana, mene pois. Eikä, minne tästä? Oikein. Ei sinne. Tonne. Joo. Piilo, ne piilo. Pilo, et tuu. Oh, vittu. Mut sä ainakin tiedä, mihin pitää mennä. Missä sä oot? Niin, mä tulin takas tänne. Kun mä hain se kamera. Oh, tää peli on kiva peli. Ne tulee ne tyypit! Onks tää ikkuna? Mene ikkunasta, mä vittu! Minä mä menen. This game is intense, man. Kusetusta koko juttu. Sinne, se saakelin tyyppi, joka ratsastaa sillä toisella tyypillä, on tulossa sinne saakelin paikkaan ja voi saakeli. Mä yritän olla kiroilematta, niin sen takia mä käytän sanaa saakeli. Tää on tosi kiva. Enkä pois. Minne mä menen? Sara, auta mua. Se jotenkin oletat, että mä tiedän niin kuin tästä pelistä paljon enemmän. Se. Mikä se siellä on? No ne tyypit. Kutu. Terve. Et näe mua. Et tuu tänne. Tuu tänne. Fuck off. Sä näet vasemmalla tämä ääni jutu. Se on niinku ne äänet, mitä mä pistän tällä kameralla skannaa. Joku on nimeen. Ja ne on tossa. Katu. Missä? En mä tiiä. Mä näen niitä. Mä vaan... Mä pitää mennä tonne. Yolo bitch. Koska tuolla ei... En mä voi mennä mennäkään tonne. A yolo bitch. Robo bitch. Robo... Do they see you or do they not see you? Mä en tiiä, että näkeeks ne mua. Sinne vaan pelleile mukaan. Jalo! Et näe mua! Se näki sut! Mitä sä teet? Laita maturiin. Come on, miks oli toi sim? Kyllä. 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 Fuck this. Fuck this shit. Thank you.
Kipeä! Ikkuna ei voi sulkea. Minä mä meen? Mitä vittua mä teen? Juoksi sinne sinne. Mitä sinne mennä? Okei, mulla on piilopaikka täällä. Niin. Et näe mua. Mä näin kerran. Missä on se piilopaikka? Siinä. Mene kantoon. Come on, eikö oikein vaikea peli? On. Mä pelaan vaikeammin, eikö helpommalla. Mä pelaan vähänkin vaikeassa. Voinko mä vaikka kurkkiä täällä? En voi. Okei, sä voit pysyä se paikoillaan. Sä tarvii heilua kuin heikko päin siellä. No ite haluat, että mä katsoin, että kuvaa niin. Kutuu sun kameraan. Niin okei, okay, no ihan sama. Niin, älä valita. Mut ei se kukaan kata. Okay. Where they at though? Ryömitään, koska viimeksi mä törmäsin tähän. No siinä. Sä oot niin vittumainen. Mä en tiedä, monta batteria mulla on. Kuluta vaan niitä tässä, kun mä vaan... Pitäisikö mun ryömiä vai mennä? Offa. Hyvä, mene pois. En mä... Mä kannan. Nyt mennään ihan rauhassa. Voi no, vittu. Mä oon ne kepit siinä, niin kun kuulee sut. Sen takia ne on siinä. Mitkä kepit? No kepit tossa maassa. Jos mä ryömin? No, ei auta asiaa, kun ne kuulee, mutta jos ryömit itten keppiä päältä. Ihan sama, ne menee tonne päin. Mä voin samalla liikkua. Oh fuck. Mene sinne ihan vasemmalle. Mene sinne ihan perälle. Mun pitäis mennä tonne. The fuck is that? Mikä toi on? Tuossa on penkki? Tuolla. Mikä? Tuolla. Look at that chair. Look at her stars. Niin, tämä hebo. Tää on se boss niinku. Ah. Tää on se. That he's his bitch. Oh fuck. Niin kuin Frankenstein. Niin. Ei tarvii ehkä ihan koko aika. Siinä ei varmaan sitä ajastinta, että se kestää kyllä. Mutta joskus se saattaa, jos mulla menee kauan. Okei, no mä oon ihan niitten vieressä. Pitäis mä vaan juosta? Jolla, bitch. Tossa on toi piikkilanka. Niin. Joo, ne näkee. Mene pois! Mä juoksin, Pikkilainen. Älä ammu mua! Onks se? Ei! Älä mene kyykkyyn! Mitä sä teet? Älä kuole! Mene! Mene! Älä kuole. Mitä? Mä en tiedä mitä tässä tapahtuu. Ne vaan jätti mut rauhaan. Mä taisin päästä. Eli ne kierrät tuolla toiseen puolelle ja kurkistaa sieltä, että hello! Tää peli on niin kiva. Gotta reload. Mun kädet oikeesti hikoilee. Oh, batteri, yes. Thanks, tyyppi! Ooh, what happened to your face? Vai... Ah. Oh, Jesus, mä sain ikään kaktukset. Kaktuksia. Okei, minnes mä menen täältä? Mä katson mun tää kiivetä. Up and away! Nope. Mene takaisin. Älä sano, että oli ihan turha place. Aha. Mä tein tää ennenkin. Ja viimeksi mä tipuin ja sit mä joudin ne... Noitte! Oh fuck. Oh shit. Kuinka nopeita ne on? Saatana nopeita. Ne oli äsken niinku tuolla takana päin. Au. Kusetusta. Mä tunnen kusetusta! Väistö! Wow! Väistö! Pysykö mä juosta vaan? Juu. Make, gonna make a run for it. Koska ne ampuu mua! Juokse. Nyt ei tuu ketään... Mä arvasin, että joku tulee... Älä syö mun varpaita! Älä sano, että mä kuolen sulle. Sä yrität mun päälle. Kiva. Älä. Se, joka suunnitteli tän peliin, on varmaan ihan loistava ihminen. On. Mä haluun tavata se. Kato. Mä koskis siinä. En halua. Sinne. Kiipä äkkiä, kun vitsi tulee seuraa sun.
Mut eikö täällä päällä ole ne saakelin... Just ne! Siellä ne vittu! Saakelin nälkäpeli, funny boys! Au kaktus! Seikähän aina niitä. Vittu. Haha, jumpscare ammut. Noho, ettei. Mikä tää on? Bandages? Bandages! Marv! Mene säikähtänyt, mutta voit mennä pois! Mene pois! Miks mä hikoilen niin paljon? Au, kaktukset! Pelottu. Mikä se oli? Mä kurkkoon kuiva. Se jahtaa mua. Mä vaan juoks. Fast as fuck boy. Ei, se tulee mun perään. Siellä se ryömi. Joku ryömi mun perässä. Ja mä jäin jumiin. Älä sano. Ja nyt se yks tulee mun perseeseen kohta. Joo, thanks tyyppi. Sä oot mun lempityyppi, kun ihmettetään mun nyt nuolea mun perseeseen, saatana. Mun oma... Mikä oli resurrection? Mä voin ottaa mun kameraa esille. Ai se nosti mut. Thanks tyyppi, sä oot paras. Jaa. Mä en näe mitään. Ei sen tarvi koko ajan sitä kameraa kattoo. Ja missäs me nyt ollaan? Mulla on pieni ahtaan paikan kammo. Että ei siinä mitään. What? Mitä? Laitat sä kiviä mun päälle? Ei saakeli, se on se sille... Saakeli on pikku kivet. Jep, crazy motherfuckers. Oh no. Mun tyyppi ei saa happea. Täällä ei. No kyllä, että me tulemme sinne koululle nytte. Tai joku jumpscare. What? Me ollaan täällä. Mulla on pieni ahtaan pankan kammolle täällä. Ja se VR:llä tää peli, niin ui saakli. Olen me arkus. Joo, mut sit siinä on kiviä meidän päällä. Niin taisi ne hauta sut maan alle. No sama asia, ihan sama. Ne on pikkukiviä. Nää en oli pelkkää kiviä. Tai no hautas ne, mutta ne ei osannut hauta kunnolla. Sano, että ne tyypitetään nyt mut rauhaa. Ai kato, ne jätti mulla oikein huimmat kaksi batteria tohon tulee makaille. Nii, boi. Mitäs sitten? Tämmönen lyhty. Ja lyökö vetoa, että pääsikö mä astun askeleen jonnekin suuntaan, niin joku hyökkää mun kimppu. What? Siellä on joku. This here is my brother broken and killed by the tyrant learned about Nick for wine he spilled because of missing fingers and no real fault of his own. It's terrible unjust and I hope a merciful God treats him better. Aww. Sad boy. I tried so hard and got so far. Shut the fuck up. Sitten siellä kohtaa joku puske, jos se tulee mun kimppu. Where you at though? Tonne mä en näköjään voi kiivetä. En voi. Mä vaan liuun takaisin. Älä sano. Se oikein noin toi lyhty vaan. Mutta mitä mä nyt teen? Minne mä meen? Mä yhtään tiedä kumpi mä olen näissä metissä. Vai mennä tohon... Mikä tää sinne koululle. Ei vittu! Oi saatana! Mä en sano, että nyt puske, jos sit tulee mullua. Mennään äkkiä läpi. Mene puske, jos pois. Ryömi Ali. Nyt on vettä, että kun tarttuu mun varpaista. Mä voin hiilaa itten. Et ryömi perään. Mä laitasin kamera. No vittu. Sä oot ihan niinku hämähäkki. Spider-Man, Spider-Man. That's whatever a Spider-Man can. Mä pelottaa. Koska täällä venaa mua.
Aina joku. Tässä on joku juttu, mitä mä voin napata. Where you at though? Eikö ollut? Ehkä mä... tos. Se on mun nenäessä koko ajan. Mulla on aika paljon battereita nyt, että onko se hyvä vai huono juttu? Huono. En oo silleen, mut sit se tarkoittaa, että mun pitää säästää ainakin saakitaan pimeäseen juttuihin. Tää peli on vähän huonosti tehty ehkä siitä. Ja nyt siellä joku huutaa. Sen akusta... Puhelmista loppu akku. Oh shit. Moro tyypit, ette kai näe mua. Sähän oot keho. Mä varmaan menen tänne päin. Yeah boy. Yleensä näissä kallioilla tuli niitä jumpscare. Just warning you. Okei. Mä yhtään tiedä mitä mun pitäisi tehdä täällä. Mä vaan seilaan näitä metsiä pitkin. Ja koitan edetä jonnekin. Who take you home? It's loud into your DMs like. No niin, hyvä. What? Haa, talo! Yeah, boy. Oh shit. Pitkä pudotus. Me mennään tänne nytten. Onks tää oikeesti leap of faith? Jep. Järm. Peak. Mä en oo peakata. Pitääkö vetää, että mä avaan tän joku jahtaamaan? Ei, kun tää on Lukas. Ja tässäkin on paperilappu nää. Siin lukee. Sorry I had to take a rope from... off this pulley because I need to climb to... heaven! Haha, if that bloody Ezekiel won't give you no more rope, I can cut me down and take it back. Ah, no saa kierrättää hyvin tätä hirttököyttä. Shit. I can't... Ei, kun mun pitää kierrättää sitä hirttököyttä täältä. Mun pitää mennä etsiä köyttä. Mä pääsen tonne alas. Tonne. Ja pitäis mä oikeesti jotenkin päästä täältä jonnekin. Ei kun, mun pitää kivetä tästä. Niin, ja sit siellä on ne kaks saatana. Tämä yksi Hermanni tässä. Ja meidän pitää ottaa se tyyppi, joka me nähtiin hirte. Ja luotteko, että ekalla kerralla mä onnistun tässä? No vittu en. Kop. Missä? Mä pitää eka löytää se... hirtetty tyyppi. Mä eka hahmotan tän place. Oh shit. No. Missä juoksit? Teppä vaan lähti, se oli silleen. I ran from my life. Miks sä oot sun puhelimella? Oh shit. Minne mä meen? Mä en tii. Mut kohta joku löytää mut. Ei. Mä löysin se. Mut how do I get that bitch? How do I get that bitch? Mä ois kivetä tonne ylös. Sä vaan teet kaikkea juttuja tai teet sä sun... silität vaatteita ja saakeli maksat sun verot ja... No kun sä vaan teet kaikkea paskaa sen. Get the club going up. Oh, not you. Sä voit... Sä osaat saa hiljaa. Vittu, älä valita koko ajan. Valitan kaiket. Älä tee tätä, ole hiljaa. Pakko, mun on pakko saada se tyypin naru. Saanko mä sen naru? Kai mä saan. Kaktukset perkele. Pää. Hauska tyyppi. Mitä sä oikein ajatat tulla tänne? Sanoit, että sä vitsi viet sen narun multa. Me pitää olla kärsivällisiä. Jäit sä mua katu. Oh. Me estää. Anna mua. Oot sä nai?
Thanks. Ai sä oot nainen, jolla on parta. Nais, nice. Kannattaa. Oh fuck. Nää tyypit, nää vitsi jousipyssytyypit tuli. Josta äkkiä jonnekin. Et osu. Sä oot paska, haha noobi. Et osais vetää trickshottia sillä. Ihan paska. Juoksutyyppi, pakko kestää kunto. Se on sun elämästä kii. Ja nyt kiipeet siitä! Jes. Tuleeko sieltä oven takaa joku, että vähän kannattais... Joo, sieltä oven takaa tulee joku. They're gonna break that shit. Noniin. Heippa tyypit! Onko katsotaan, että tää narru lähtee irti puolessa matkaa? Aa, ne vetää mut ylös. Voinko mä hypätä? Hyppää, Harri! Oh, tiputa! Tippuuko se iso tyyppi? Yes, se tippuu! Yes. Oh fuck, missä mä en... Älä sanoa, että pitää juosta sitä iso tyyppiä karkuun. Oh shit. Moro. Be so clean. Okei, okay. Minis minuit room there. What? Oh fuck, tää on kerki. Ja me ollaan taas täällä. Koulun katolla. Maybe I could fuck. Mä voisin fuck. Kyllä maybe I could fuck. Mutta ehkä me jätän tän jakson tähän. Tää on niin loistava sakli. Joo, mutta jos tykkäsit, niin tykkäät, että kanavassa tää lisäämään kossunnulla 7. Moro, loppurejäys.